Miten mä päädyin tälle alalle? Vuonna 2010-2011 mä tein COD eli Call of Duty pelivideoita YouTubeen yhdessä mun kaverin kanssa. Mä sain kerrytettyä sen vuoden puolentoista aikana jopa 4500 tilaajaa mun kanavalle. No, mä oon aina ajatellut, että mä seuraan mun isäni jalanjälkiä ja meen lukion kautta yliopistoon ja luen itteni dippa-insinööriksi. Tubetushommat vei tosi paljon aikaa ja energiaa, se oli tosi jees tehdä, mutta sit mun piti kuitenkin tehdä se valinta, että kun mä olin lukiossa ja mun piti miettiä niin kuin tulevaisuutta vakavasti, että mikä tässä YouTubessa esimerkiksi on tulevaisuuden näkymät. Mä vertasin sen ajan isompia kanavia ja mietin, että mitkä mun mahdollisuudet on niin kuin parhaimmillaan. No, jälkikäteen ajateltuna tietysti olisi ehkä kannattanut jatkaa silläkin uralla, mutta siihen aikaan vlogit ja tämmöistä ei ollut vielä edes mikään juttu. Ja YouTube tuli mainstreamiin tavallaan vasta myöhemmin, niin en uskaltanut siihen lähteä sitten sijoittaa, vaan päätin mennä semmoista perinteisempää, paremmempaa reittiä ja keskittyä sitten koulunkäyntiin. Vuosia myöhemmin, vuonna 2017, merkonomikoulun paperit, lukion paperit ja intti käyneenä, mä raavin päätäni edelleen, että mitä hittoa mä teen. Koulun käyminenkin ajatuksena tuntui vähän turhalle, kun ei ollut mitään selkeää paloa jollekin tietylle alalle. Ja sit mulla välähti joku syksyinen ilta vuonna 2017, kun mä rupesin miettimään näitä 2010-2011 aikaväliä, kun mä tein näitä YouTube-videoita. Että no, sehän oli ihan rattosaa puuhaa ja porukka tykkäsi. Että mitä jos mä soveltaisin tätä taitoa oikeaan elämään? No, ekan kameran hankittua, niin muutamien sattumien kautta vuonna 2018 mä sitten oon käytännössä tehnyt täyspäiväisesti näitä hommia. Ja loppu on historiaa.